Joukkueen pelaajat, jotka ovat saaneet aikaan sen, että te olette kaikki täällä tänään. He ovat tulossa hetken päästä tänne esittäytymään tälle huikealle Sastamalan Vammalan lentopallon yleisölle ja tälle kannattajille. Lentopallo on tämän kaupungin juttu. Lentopallon Suomen mestari 2012, sitten vaan takaovea auki. No niin, kysytään ensin vaikka Jokisen Timo. Sä oot tässä joukkueessa se pelaaja, joka on voittanut molemmassa sekä pronssia, hopeaa että kultaa. Nämä kaikki vuodet sä oot nuori kaveri vasta ja Valepalomien kasvattaja. Kysytään semmonen oudompi kysymys, miltä tuntuu? Ihan hyvä. Entäs miltä näyttää? Ihan hyvä. Joni sanoi mulle siellä, että siis täällä katsomon puolella vasta jännittävää on. Okei, ja nyt sitten teidän vuorolla ollaan tässä kohtaa meille, olkaa hyvä. Me Suomi synnyin maa, soi sana kultainen. Nyt poika saukoo, yhdessä laulaa ja huutaa. Meidän poika on tullut kotiin. Anna lippu takaisin, vielä vähän aikaa. Kiitos. Toivat paistoimme yritetään, jäädä kaveri luo yötä vietelemään. Olla piholla huudeltu tuomamaan, mutta jengiä pois saattaa kiusapaan.